Pysähdymmekö vierailemaan Konnaluolassasi, Nerevar? Raa! Minulla on 36 oppituntia turpasaunaa. Jos annat minulle mitään painavaa, heitän sen ja valetan, ettet koskaan antanut sitä minulle. Katso voimaani, Dragonborn. Tarkkaile. Onahistano. Oi. Luuletko, että märät unet ovat Vaerminan aiheuttamia? Vai onko se enemmän sanguinen juttu? Olen Jumala. Kuinka voit tappaa Jumalan? Voi loistavaa, juuri mitä tarvitsimme. Isompia penteleen argonialaisia. Katseletko mun kiveksiä, Nerevar? Katso, kun osun tähän kohtaamiseen, Nerevar. Anna minulle! Minun täytyy kerätä kaikki heidän esinahkansa. Työstän taikajuomaa, ymmärräthän? Hiippailu 100. Nerevar, nopeasti! Asenna modi räjäyttämään tämän tyypin vehje. Ei sillä tavalla kuitenkaan. Voi hyvä! Olin väsynyt, kun minua ei häirinyt vähempiarvoinen olento. Kiinnitä hänet, Narivar. Otan hänen esinahkansa ennen kuin hän ehtii vastata. Mitä sinä haluat, haiseva boomer? Okei, mutta en ollut vielä lopettanut puhumista kanssasi. Alle 8 olevan beta-urokset luulevat, että he voivat ottaa yhteen Sigman kanssa. Anteeksi toimii ihan yhtä hyvin, tiedät hän. Jotain kaunista sateessa. Melankolista. Muistuttaa minua vanhoista ajoista ennen kuin Bethesda meni huonoksi. Fus! Noloa, boomer, havaittu. Fus! Roda! Tämä parempi olla Dagot kiireellinen. Jos haluat minun kuiskaavan, sinun täytyy painaa kieleni alas omallasi. Pieni kielitaistelu, jos niin haluat. Keskeytit naukumissession. Minusta on tullut kuolema tiukkojen pikku huhuhu. Hei, Nerevar, olen ihan märkä. Ha. Et ole taas katsonut kiveksiäni, vai mitä, Nerevar? Ole varovainen, Neo. Hei, Mario. Kilta on. Voi. Anteeksi. Väärä kalpa. Hetkinen, kutittaa. Joten voinko palata podcastini pariin vai tarvitsetko vielä jotain? Olen työskennellyt uuden loitsun parissa, tiedäthän. Testicular Torsion News. Uskon, että nautit sen käyttämisestä, kun se on valmis. Se ei kuitenkaan toimi naisilla. En aio valehdella, Nerevar. Sait minut juuri perästymään aivan hirveästi. Nyt maistat todellista voimaa. Hyvä on. En halunnut seurata sinua muutenkaan, Baka.